Morjesta ihmiset ja terveisiä Pohjois-Lapista. Mä oon tällä hetkellä ihan lähellä Karikasniemen kylää Utsjoen kunnassa, ihan Norjan rajan tuntumassa. Ja heräsin joku aika sitten teltasta ja mä oon täällä aloittamassa uutta erämaavaellusta. Tällä kertaa olisi tarkoitus kävellä ton Muotkatunturin erämaan läpi Inaria kohti. Ja siellä kulkee joku vanha kylien välinen heikko polkujälki, mutta se menee myös johonkin isoille soille ja muuta. Ja me seuraillaan sitä niin kuin mukaillen varmaan siinä ainakin osan matkaa, mutta täytyy sitten katsella siellä reitin varrella, että onko edes järkeä seurata sitä sinne soille ja muuta. Muotkatunturin alueella ei ole varsinaisesti mitään kauhean merkittäviä yksittäisiä nähtävyyksiä, mutta on siellä kumminkin semmoinen Storäytsin kanjoni tai jokilaakso, käydään siinä. Alueen autiotuvista toinen on siinä lähellä, niin käydään katsomassa se. Sitten Kuorvikotsa, Muotkatunturin alueen korkein tunturi sattuu meidän reitille, niin käydään siellä. Ja siinä lähettyvillä on myös semmoinen Piekana-Äytsin kuru, niin käydään siinä. Ja muuten sitten se on semmoista tunturiylänkköä, koivikkoa. Ja sitten siellä etelämpänä, mitä kohti me siis lähdetään menemään, niin siellä on sitten enemmän semmoista mänty-metsäerämaata. Ja sehän sopii meikäläiselle, kun se on mun lempi maastoa semmonen. Ja lähdetään tästä käppäilemään. Mulla on repussa ruokaa viikoksi. En tiedä montako päivää tässä menee. Ei välttämättä kauhean montaa, koska se on Linnuntietä vaan 70 kilsaa se reitti. Mutta katsotaan sitten, miten nämä päivät tässä kuluu. Tervetuloa mukaan reissuun. Matka Karikasniemelle kesti 16 tuntia, 8 tuntia junassa, saman verran bussissa ja siinä 6:30 aikaan iltasella sitten nousin bussista Karikasniemen kylällä ja tämähän on tämmöinen hauska rajapitäjä, ei ole aikaisemmin tullut käytyä täälläkään. Tämä on osa Utsjoen kuntaa, tämmöinen pieni kylä täällä ja rajan ylityspaikka, kauppa, huoltoasema, siinäpä ne tärkeimmät ja varmasti mukavaa rauhallista elämänmenoa täällä Inarijoen varressa. No pitkän matkustuspäivän jälkeen tietysti pää oli humiseva ja ajatteli vaan lepoa ja mä kannoin rinkkani sitten muutaman kilsaa kylältä poispäin lähimmälle lammelle ja leiriydyin sitten siihen yöksi. Hei hei pieni lampi, kiitoksia yösijasta. Sitten vaan liikkeelle. Kaunis päivä on, lämmintä on joku lähemmäs 15 astetta vissiin arviolta ja tämmöisessä koivikkopuutarhassa liikutaan. Ympärillä näkyy hienoja tunturisilhuetteja. Se Storäytsin kanjoni on 15 kilsan päässä ja mä ajattelisin, että se olisi semmonen looginen etappi tälle päivälle.
On se kaunista ja avaraa täällä. Hyvä on hengittää, ei ketään missään ja ilma on raitista ja tilaa riittää. Seuraavaksi kun tulee vettä vastaan, niin täytyy pitää pieni ruokatauko, kauhea nälkä. Tässähän kuivuu takki nopeasti. Satuin tämmöiselle tulipaikalle, niin laitoin oikein tulet. Vähän kahvia ja näkkäriä, meetwurstia, myslipatukkaa, niin eiköhän sillä sitten taas jaksa eteenpäin. Tosi komea toi kotkan sulka, mikä löytyi. Ei millään muulla linnulla voi olla näin valtavaa sulkaa. Tää on koko mun kyynärvarren mittainen, niin kuin sormien päistä kyynärtaipeeseen. Aika reilun kokonen. Mikäs kummakivi tuolla on? Vähän irrallaan maisemasta jotenkin. Täällä on vaikka kuinka paljon luita täällä välissä. Onkohan tää joku seitäkivi? Toisaalta täällä on myös tennispalloja ainakin pari. Tuolla näkyy toinen. Niin ei taida olla ihan se perinteisin juttu, mitä seitakiville on jätetty. Vaikka mistä mä tiedän. Joku on jättänyt 5 senttisen tuohon kallon päälle. En tiedä, onko toi ollut oikeasti jonkun seitapaikka vai onko toi vaan niinku lähtenyt jostain vitsistä tai näin, mutta aika villin näköinen, kun on täynnä luita toi kivenkolo ja pari tennispalloa ja kahvipannu. Kyllä se niin hieno tuossa maisemassa on ja jotenkin jylhän näköinen, että on se varmaan ollut seitapaikka, voisi kuvitella hyvin. Mä en viittinyt jättää mitään, kun täällä toisen heimon alueella liikun, niin se voi olla väärä viesti luonnon hengille, että joku eteläsuomalainen täällä alkaa jotain jättämään tommosille paikoille. Huomenta. Mä päädyin kumminkin leiriytymään joku 3 kilometriä ennen sitä Storäytsiä tämmöiseen tunturin alarinteeseen tai purolaaksoon. Tossa on juokseva vesi ihan vieressä tossa vähän alempana ja on tämmöisessä niinku tunturin kainalossa täällä. Siinä rupesi kilometrit tuntumaan niin pitkiltä illalla ja valo rupesi vähenemään siihen tahtiin, että mä ajattelin, että eiköhän tää ollut tältä päivältä tässä. Ja mä olin tosi tyytyväinen myöhemmin sitten päätökseen leiriytyä kumminkin aikaisemmin, että mä sain tehdä kaiken niin kuin luonnon valossa, pystyttää teltan ja tehdä sapuskat ja säätää kamojen kanssa. Et ei tarvinnut
lampun valossa olla kuin ihan hetki sitten ennen nukkumaan menoa. Siinä olin tosi tyytyväinen siitä. Kerätään vähän marjoja aamupuuroon. Täällä on marjasato parhaimmillaan, niin hävettää suorastaan olla hyödyntämättä niitä, niin mä yritän tsempata. Nämä on itse asiassa juolukoita tässä, mutta ei se mitään meinaa. Ihan hyviä nekin on. Me ollaan nyt näillä main tässä ja jatketaan sitten sillä lailla, että mennään tosta välistä ja tämän tunturin länsipuolelle. Täällä on hyvän näköistä tuommoista suoraa. Uskon, että siellä on ihan hyvä kulkea. Niin suora linja melkein tosta sitten tonne Storaäytsin tuvalle mennään käymään siellä. Storaäytsin se kanjoni jatkuu sitten siitä tuvasta niin kuin itään tänne suoraan. Uutta päivää aloittaessa ja päivän taipaleelle lähtiessä mä tykkään tehdä semmoisen peläytyksen tai säikäytyksen kropalle. Mä itse ajattelen sen sillä lailla, että mä kävelen ihan jonkun 5 tai 10 minuuttia sillä, että syke alkaa nousta, sulla on taas se painava reppu selässä ja aamulla se tuntuu vähän enemmän ehkä. Ja sitten mä himmaan ihan hetkeksi, pysähdyn, mä en laske reppua selästä tai mitään, mutta pari minuuttia vaikka seisoskelen ja annan sykkeen tasaantua ja sitten taas tuntee, että nyt niinku veri kiertää kunnolla jaloissa ja lihakset hapettuu ja sillä lailla se on vähän niin kuin sellainen viesti sydämelle ja jaloille, että nyt mennään, että koittakaas herätä. Nyt tultiin tälle pitkälle tunturin kyljelle, mitä mä näytin kartasta. Suunta on suoraan tonne vaan sitten, että ei muuta kuin etiä päin. Mukavasti avautuu maisemia tästä. No siinä on nyt Storaäytsin toinen pää, toi väli mikä näkyy tuossa huipun edustalla ja se kanjoni tai kuru jatkuu sitten kilsatolkulla tonne ja haetaan jotain parempaa näköalaa siihen sitten. Tuolla mäellä on muuten joku vaeltaja, mä katoin kiikareilla ja näin liikettä siellä. Ei viitti kauheasti moikkailla mistään kaukaa, kun luulee vielä, että on joku hätä. Etitään jotain parempaa näköalaa sitten sinne kanjoniin, mutta se autiotupa on jossain tuolla alhaalla, niin mennään ensin sinne lounaalle ja katsomaan se paikka. Pusikon läpi tupaa kohti.
Mä haistoin savun hajua tuossa rinnettä alaspäin kävellessä, mutta eipä se sitten tullutkaan täältä, en tiedä mistä tuli. Ihan selkeä semmonen savun tuoksu, tuulahdus. Tässä on varmaankin sen vaeltajan teksti, joka näkyy siellä tunturin kyljessä, kun on tältä päivältä päiväys. Ja täällä on, että matka alkoi Tirrosta vanhan postipolun päästä maanantaina. Eli se Tirro on siellä Inarissa ja se on se mun määränpää. Niin tää on mennyt niin kuin samaa reittiä kuin mä, mutta toiseen suuntaan. Ja matkaa olen tehnyt Kuosmusvaara, Palopäät, Laulajamorosto, Kuorvikotsa. Mä kattelin myös kartalta tätä ja toi onkin looginen vaihtoehto sille suoreitille, koska se polku menee suoraan semmoisille soille ja se ainakin yksi kohta on merkattu karttaankin vaikeakulkuiseksi suoksi. Se tarkoittaa yleensä niin kuin semmoista mutavelliä, että saas nähdä sitten kumpaa reittiä itse lähtee kokeilemaan mieluummin. Joo. Se ei muuten ole mikään vanha postipolku oikeasti ilmeisesti, että se on joku kylien välinen polku, mutta siitä on syntynyt legenda jostain postipolusta sitten. Ville R. Tampere. No niin, nyt on levätty ja syöty ja muuta Huussissa käyty. Kyllä mä ajattelisin, että me tonne päälle lähdetään, että tuolta on varmaan hyvät näkymät sinne kanjoniin ja sitten joka tapauksessa meidän suunta on niin kuin jossain tuolla karkeasti, että sinne päin tässä pyritään. Tuossa on poroaita välissä, mutta tässä tuvan kohdalla on portti. Sitten vaan siksakkia ylös. Toi niin jyrkkä toi rinne, että ei ole mitään järkeä tuossa vetää suoraa linjaa. Mä teen leveät siksakki liikkeet tossa, niin pääsee paljon helpommalla loppujen lopuksi kumminkin. Huhhuh. Komeen näköistä on. Erittäin hieno kyllä. Toi rotko on itse asiassa jyrkimmillään vasta sitten jossain tuolla pidemmällä, että tähän jatkuu siis kilometritolkulla tonne. Ja siellä on selkeästi semmoinen jyrkempi kohtakin sitten, mutta me ei nyt tällä kertaa mennä sinne, vaan meidän suunta on enemmänkin jossain täällä päin sitten.
Mä kierrän tämmöistä suota, tuntureiden välistä suota. Siinä on paljon kasvustoa ja varmaan kestäisi ihan hyvin kävellä, mutta siellä menee useampi virta tuolla suolla, niin mä en mene sinne nyt katsomaan kulkua, vaan kierrän sen suosiolla ja täältä päin sitten löytyy kovaa maata, mistä pääsee siitä virrasta yli menemättä suolle. Jos yhden tunturin taakse vielä mentäis, se näkyykin tuossa takana. Mä kierrän sen kyllä tuolta, niin kuin en mene korkeimmasta kohdasta yli. Siellä on taas sitten joku puronlatva, niin sieltä joku leiripaikka sitten ensi yöksi. Ei siitä kovin kummonen päivämatka taida tulla, mutta tuossa oli noita nousuja ja tommosia hankalia kivisiä kuruja tuossa välissä, niin syö enemmän voimia kuin semmonen tasaisen tallaaminen tietenkin. Hienoja laaksoja kyllä avautuu täällä tuntureiden välissä. Todella kauniita maisemia. Mennään etsimään tuolta alempaa jostain joku leiripaikka. No tämmönen paikka tuli ensimmäiseksi vastaan tässä. Siinä on jonkun joskus tekemä kivirinki, penkki vieressä ja virta solisee tuossa ihan lähellä. Täällä on tuommoista kanervikkoa, mistä varmasti löytyy teltalle hyvä paikka kyllä. Taidaan jäädä tähän. Päivällisruuaksi olisi ihan vaan nuudelia. Sitten mulla on tämmösiä tonnikalasäilykkeitä. Tässä on niinku tonnikalafilettä pieni määrä. Oliko se nyt 70 grammaa per annos? Ei kauheasti, mutta ihan hyvää kumminkin. Ja tässä on öljyä mukana kanssa ja mulla on viikoksi joka päivälle tämmönen yksi.
Mehän ollaan nyt oltu sivussa siltä niin sanotulta Tirron reitiltä koko tämä päivä ja osa eilistä, että ennen eilistä leiriytymistä mä lähdin sivuun siitä reitiltä ja suorempaan kohti sitä tupaa. Ja se on ollut aika selkeä reitti, niin kuin siihen saakka mitä mä sitä seurasin tuolla, yllättävän helppo seurata. Mä oon saanut semmoisen käsityksen, että sit siellä toisessa päässä se on paljon heikompi se polkujälki ja se katkeilee jatkuvasti siellä, että pitää niin kuin käytännössä melkein itse suunnistaa kumminkin koko ajan. Katsotaan sitä sitten siellä päässä, että miltä se näyttää ja mitä reittivalintoja ylipäätään tehdään sitten siellä, mutta ihan mielenkiintoista kyllä. Se Piekana-Äytsin kuru on 13 kilometrin päässä tästä Linnuntietä ja mä otan huomiseksi tavoitteeksi, että mentäisiin siitä Piekana-Äytsin ylitte, se on ylhäällä tunturissa siellä, niin sen tunturin toiselle puolelle sitten huomenna, mutta katsotaan. Jahas, tämä päivä on paketissa. Mulla oli itse asiassa aika kylmä viime yönä. Mä jätän nyt tuntuvotakin sillä lailla, että mä voin vetää sitä lisäpeitoksi päälle sitten. Viime yö oli kylläkin tosi tuulinen ja noi teltan liepeet pikkusen päästää tietysti tuulta sisälle. Se on sitten taas niinku kosteuden kannalta tietenkin parempi, että ilma vähän vaihtuu ja liikkuu. Se on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu. Jos tuon helman tukkii, niin sittenhän tämmönen on tietysti ihan ne hikimaja. Joo. Eipä kai siinä. Hyvää yötä ja huomenna jatketaan. Tirron pikatie löytyi taas. Aikamoinen väylä. Kyllä nyt kelpaa saapastella eteenpäin. Eipä tommonen polku suurta eroa täällä tee, kun tuossa varvikossa polun vieressä on parempi kävellä itse asiassa kuin siinä kivisellä tallatulla polulla, mutta polku on siitä hyvä, että voi antaa ajatustensa lentää ihan mihin ne haluaa mennä. Pitkäksi aikaa ei tarvitse miettiä sitä suuntaa ja sitä seuraavaa maamerkkiä, että voi mennä vaan niin kuin omissa ajatuksissaan. Se on välillä tosi mukavaa. Tämä onkin hyvin varusteltu nuotiopaikka. Muurikkapannu ja kaikki. Oispa komiaa ottaa tämmönen ja ennallistaa tää kuntoon, mutta en tiedä, en taida viittiä nyt kantaa. Kyllä mä oon just ollut niin tyytyväinen siitä, kun reppu on alkanut tuntua vähän kevyemmältä. Aika hieno nuotiopaikka tässä lähettyvillä. Tähän on laitettu istuinkiviä tonne ympärille ja huolellisesti kasattu kivirinki. Siinä on varmaan niin kuin 30 senttiä ainakin tuhkaa, että siinä on muutamat nuotiot poltettu vuosien ja varmasti vuosikymmenien aikana, että ties kuinka monet seurueet on istunut tässä tulien ympärillä rupattelemassa ja viettämässä iltaa ja toisilleen tuntemattomatkin ihmiset on varmasti istahtaneet tähän saman tulen ympärille ja näin, että noitahan karsastetaan nykyään tosi paljon noita kivirinkejä ja mä en oikein tiedä, että miksi, että se on kumminkin osa meidän kulttuuria. Siinä kuin kaikki muutkin metsässä elämisen ja olemisen kulttuuri, mitä meillä on, mutta en mäkään tietenkään semmoista kannata, että noita on 5 metrin välein tehtynä tai jotenkin huonoihin paikkoihin tehtynä ja näin. Täällä hiekkapohjoisessa erämaassahan tommonen ei ole mitenkään välttämätön, että senkään takia uusia ei kannata enää tehdä.
Seuraavaksi olisi tuossa sitten tommosen Urroaivin kyljestä meno. Sitten laskeudutaan Jokilaaksoon ja ylitetään joki. Ja sen jälkeen seuraava nousu on sitten Kalkoaiville, jossa se Piekana-Äytsi on. No niin, tuolla keskellä kauimmainen mäki on Muotkan korkein mäki, Kuorvikotsa. Ja siinä edustalla näkyy ihan pikkusen Piekana-Äytsin reunaa. Se on niin kuin enemmän tunturin tolla puolella, niin siitä näkyy vaan tommonen niin kuin pieni reuna. Tämä on nyt sitten Kielajoki. Erittäin kaunista erämaa jokimaisemaa. Tästä luulisi pääsevän ihan saappaat jalassakin, mutta jonkun kepin tarvii, jos on saippualiukkaita kiviä. Vähän vesitankkausta vielä ennen viimeistä nousua. Päivän viimeistä nousua. Aina välillä sitten jotenkin niin kuin havahtuu muistamaan ja tajuamaan, että kuinka onnekkaita me ollaankaan täällä päin maailmaa, kun meillä on tuota vettä kaikkialla. Että se ei ole mikään itsestäänselvyys monessakaan maailman kolkassa, tai että sitä vettä on paljon vähemmän ja harvemmassa ja sillä lailla. Meillä sitä juoksee niin kuin kaikkialla. Että se on aika kova juttu, kun oikein niin kuin tarkemmin miettimään alkaa. No suurin osahan ei juo suoraan tuota luonnonvettä, mutta kyllä se on äärimmäisen puhdasta vettä ja sillä jokainen tietysti tekee oman järkensä mukaan, ei siinä mitään, mutta mulle kyllä kelpaa tommonen kristallin kirkas vesi ihan semmosenaan. Piekana-Äytsi, komea lovi tunturin kyljessä. Jylhän näköistä. Jääkausi laittanut kivet uuteen järjestykseen. Ja laittaa varmaan joskus taas uudelleen.
kello on 8 suunnilleen. Mä en varmaan tee nyt mitään tulia tänä iltana. Laitan vaan teltan pystyyn ja keittelen teltassa jotain iltajuomista ja teen ruokaa. Ja lepäilen. Alkaa viilenemään kovaa vauhtia nyt kun aurinko tästä laskee. Auringonlaskuun on vielä tunti suunnilleen, vähän yli. Olisinkohan mä vihdoinkin oppinut pystyttämään tämän kodan sillä lailla, että se menee niin kuin oikeaan korkeuteen ja muotoon. Kun mä haluan sen sillä lailla, tai siis se on mulle paras sillä lailla, että toi salko on niin kuin pisimmillään. Kun siinä on pituussäätö, niin olisi aina hyvä saada se suoraan siihen. No onpa nyt hankala maa tässä. Ilman, koska tässä on kiviä niin paljon ympärillä. Noin. Noin, siitä vähän kahvivettä vielä ja sitten ruokaa tulille ja lepoa, yöunet sen päälle. Ja mä nukuin viime yönä 9 tuntia ja tänään onkin ollut tosi hyvä päivä. Mä oon tosi tyytyväinen tämän päivän kulkuun tässä. Ja askel on ollut sopivan kevyt, ei mitään valittamista siinä ja kilometrit on tuntunut sopivan mittaiselta ja sillä lailla, että olisin voinut helposti jatkaakin vielä. Kello tuli tosiaan 8 ja tässä on juoksiva vesi ja sillä lailla niin ei ole mitään syytä nyt lähteä ainakaan mihinkään ylöspäin tunturiin enää. Että just sopiva patikka tälle päivälle. No nyt on maisemaa. Tää on Kuorvikotsa, Muotkatunturin erämaan korkein mäki. Tuolla koillisessa näkyy sitten Peltojärvi. Sen vieressä on Peltotunturi tai Bealdoaivi. Ne on tunnetuimpia paikkoja täällä Muotkalla. Tuolla luoteessa Piekana-Äytsi näyttää kovin vaatimattomalta, mutta se johtuu vain tästä valtavasta maisemasta, joka sitä ympäröi. Maailman yläpuolella täällä, ainakin oman pienen maailmansa yläpuolella.
Jalkoja kivistää, mutta sielu saa siivet, vai miten sen kiteyttäisi. Enpä olisi tällä hetkellä mieluummin missään muualla kuin just tässä, just nyt. Hieno hetki kyllä. Joo, tulkaas käymään Kuorvikotsalla, jos liikutte alueella. On ihan sen arvosta kyllä, eikä tänne ole vaikea nousta edes. Tuolla on yksi semmonen tosi loiva kylki tuolla. Että mä tulin nyt jyrkempää, koska mun reppuni on tuolla jo odottamassa Tirron pikatien varrella eteenpäin menemistä. Ja mä lähdenkin tästä alaspäin, kun mä ajattelin tänään vielä kävellä hyvän pätkän. Melkein alhaalla. Jos siellä on ahma syömässä mun viimeistä Snickersiä, niin mä saatan syyllistyä törkeään eläinsuojelurikkeeseen. Näin. Mä oon päättänyt lähteä uhmaamaan sitä suoreittiä suoraan kohti Tirroa. Toivottavasti en joudu katumaan pahasti. Mut mä tiedän, että yksi vaellusporukka on tullut sieltä tänä kesänä. Kolpman Hannalle terveisiä, jos satut katsomaan tätä. Kuorvikotsajärvi. Kaksi pihlajaa täällä. Toinen tuossa vieressä. Ei se kauhean yleinen täällä taida olla. Ei ole ainakaan osunut silmään. Nyt jotenkin nämä kaksi loisti tuolta niin kuin kaukaa jo. Kiinnitin huomiota. Vau, tämähän on ihan Luirojärven ja Lupukkapäiden veroinen maisema. Ainakin melkein. Todella kaunista. Nyt kun tultiin tuolta Tunturi-Ylängöltä alemmas, niin tämä maasto muuttui tämmöisiksi ihan erilaisiksi. Täällä on paksu ruohikko ja varvikko ja se polku hajoaa jatkuvasti 1000 eri haaraan ja porojen tallaamat jäljet sekoittuu siihen ja sillä, että tässä täytyy niin kuin käytännössä vaan suunnistaa itse, että tosi rasittavaa yrittää seurata semmoista niin kuin jatkuvasti katkeilevaa polkujälkeä. Valtava mänty. Onpa hieno nähdä tommonen mäntypetäjä kaiken ton koivupusikon jälkeen, mitä on kulkenut tuolla. Komeen kokoinen oksakin pudonnut puusta. Vai onko toi latva? Ei taida olla. No nyt tulee tämmöistä isompaa avosuota sitten ylitettäväksi tässä. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Ei se niin kauan mitään, kun pääsee mättäältä mättäälle ja sillä lailla. Joo. Tää on hyvää kokemusta. Kerrytän hyvää kokemusta. Mä keskityn nyt siihen. Se oli Mukkalompolo toi äskeinen järvi. Mukava on kävellä tässä. Sopivan lämmintä, sopivan viileätä. Miten päin sen nyt ajatteleekaan. Ja 3 tuntia vielä kävelen. Kello on siis 5. Mä siinä 8 sitten alan. Tai tietysti ennenkin jo suunnittelemaan sitten, että mihin leiri tulee, mutta 8 sitten laittamaan kaikkea valmiiksi yötä varten.
Nyt kun on tultu alas tuolta tunturista tänne järville ja isompiin metsiin, niin tunnelma on aivan eri. Täällä on ihan hiljasta. Aivan hiljasta. Tuuli ei humise sillä lailla kuin tuolla ylempänä. Se aina niin kuin kuuluu jossain määrin se tuulen ääni. Tosi jännän vaikutelman tekee. Mä kiinnitän tosi paljon siihen niin kuin huomiota nyt koko ajan. Ensimmäistä kertaa hiljasta moneen päivään. Komia pakuri pisti silmään tuolta kaukaa. Mitä ihmeen putkiloita tuossa vedessä kasvaa, tai siis tuolla pohjassa. Enpä muista tommosia koskaan nähneeni. Mä en tiedä miten se muilla ihmisillä menee, mutta mullahan tää on tämmöstä, että mä saatan kyllä nähdä asioita, mutta mä en vaan niinku rekisteröi. Sitten joskus vaan niinku, wow, mikä toi on, en ole koskaan nähnytkään. Sitten voi niinku myöhemmin muistaa, että no joo, itse asiassa ehkä mä kuitenkin oon nähnyt niitä. Ja suota. Verkkojärvi, vähän isompi järvi ja tästä yli. Pääsinpäs kiveltä kivelle loikkimalla. Oli se vähän kyllä hazardia, mutta täällä oli tehtynä tämmöisiä kunnollisia ylityskeppejä, niin kuin monesti tämmöisissä paikoissa on, niin tähän pystyi niin kuin oikein nojaamaan painonsa, niin pääsin sitten kiveltä toiselle loikkimalla. Kuuma on ja keskellä suota täällä. Tää on niin kuin karttatietojen pohjalta vaikein kohta koko reitillä täällä, ja se on totta, että tästä pääsee ainoastaan tommosia mättäitä pitkin. Ne ei nyt tästä kauhean hyvin näy, mutta ne muodostaa kyllä semmoisen niin kuin jonon, se mutkittelee tonne, että siinä ei tarvitse montaa askelta ottaa noiden mättäiden ulkopuolella, ja se kantaa, mutta tässä tämmönen rahkasammal pohjainen, missä muutama heinänkorsi siellä täällä, niin toi ei kanna. Tuohon kun astuu, niin siinä ei ole mitään rakennetta siinä suossa, että nämä mättäät on ainoa niin kuin keino päästä tämmöisistä yli tässä. Olipahan aikamoinen pujottelu, voi veljet. Nyt on jotenkin semmoinen fiilis, että koko reissu on niin kuin valloitettu tavallaan, kun on päässyt tästä niin kuin oletettavasti vaikeimmasta kohdasta. Mutta se on semmoinen, että tässä oli noin mättäät siellä Verkkojärven jälkeen heti, miten oli semmoista märkää suota, missä ei ollut mättäitä, ja se niin kuin hyllyy sun alla. Se todella kuumottavaa mennä sinne. Yksinään täällä ei ketään missään, että jos tonne hulahtaa pahasti tonne suohon eikä pääse irti tai molemmat saappaat jää sinne ja näin. Niin on ikäviä hetkiä tiedossa, mutta hei, ei nyt luoda mitään uhkakuvia tässä. Tämä on mennyt ihan hienosti ja tästä kertyy kyllä hyvää kokemusta meikäläiselle. Seuraavalle järvelle on kilometri matkaa, niin sinne sitten yöksi. Kello onkin 8, että ihan sopivaan aikaan. No nyt tultiin tämmöiseen haapametsään. Hyvin huomaa nämä puiden ja metsätyyppien erot tässä, kun on pitkään ollut siellä koivikossa ylhäällä ja avotunturissa. Ja kun tulee alaspäin sieltä, niin kiinnittää huomiota kauheasti eri puihin. No järvi pilkistää tuolla, mutta se on suon ja pusikon ympäröimä pitkältä matkalta tässä, eikä veden ääreen oikein edes pääse. Mutta mä tulin tuossa puron ylitte, tuolla solisee juokseva vesi, niin siitä saa vettä. Ja sitten kun jatkoin siitä eteenpäin, niin tuli paikka vastaan, ja tässä on tämmönen niinku saareke, kovaa maata, niin mä jään tähän. Tuossa on teltalle ainakin kohtuu hyvä paikka. Tää nyt on tämmönen niinku monttu, että se kaikkein kylmin ilma sitten ja kosteus, mitä tuohon suon yläpuolelle muodostuu, niin tulee sitten tähän, mutta tää on tämmöstä välillä valintojen maailma.
Mä laitoin kauhealla kiireellä teltan pystyyn, kun näytti taivaanranta siltä, että saattaisi tulla vettä, mutta ne pilvet hälveni ihan hetkessä. Sitten taas tosin nyt on kyllä niinku pilvistä, mutta tuommoista niinku vaalean harmaata taivasta, epätodennäköistä, että tulisi vettä. Eihän siitä tiedä. Tirroon on matkaa vielä 7,5, eli huomisesta tulee sitten vähän kevyempi päivä, viimeinen vaelluspäivä. Ja joo. Mä olin ajatellut, että mä menisin vähän pidemmälle, mutta se Kuorvikotsalle nousu ja siellä käyminen, niin se verotti sen verran voimia vissiin, että ei se siis mitään väliä, ei mulla mikään kiirus tässä ole tai mitään, mutta että mä laskeskelin, että tää on niinku 5. leiripaikka tällä reissulla, mutta mulla on jotenkin tosi outo semmonen, niinku ihan kun mä en tietäisi yhtään, että kauan kun mä oon ollut täällä, että mä oikein tiedä mikä juttu se on, mutta kyllä tää pitäisi olla niinku 5. leiripaikka. Mä syön tässä tuhdisti vielä ennen nukkumaan menoa. Ja mikäs tässä nuotio lämmittää? Erämaa pimenee ympärillä ja taivas on vielä vaalea. Aika hyvä meininki just nyt. Huomenta. 2 poroa meni ihan mun teltan vierestä tosta. Mulla oli tuo toisen puolen ovi auki tuuletusta varten tossa, kun keittelin kahvivettä ja näin. Ja sit kuulin, että nyt joku liikkuu tossa lähettyvillä, semmoista ihan hiljasta rapinaa. Ja katoin tuosta ovesta ulos, niin poro seisoi ihan tuossa muutaman metrin päässä siinä nuotiokehän vieressä siinä ja toinen oli lähellä kanssa. Se on jännä, kun ei ne näe sitä niin kuin ihmisen hahmoa, niin voi tulla tuollain lähellekin. Normaalistihan porokaan ei tule noin lähelle missään nimessä, vaikka se on jo tommonen puolikesy laidun eläin. Illalla myöskin joku pienempi elukka pyöri tässä näissä lähipusikoissa mun teltan ympärillä. Että aina välillä kuului semmosia ääniä, kun se vaihtoi paikkaa. Ja sillä... Joo. Mä olin liian väsynyt välittämään siitä. Ai niin, mun piti näyttää. En mä voinut jättää tätä pannua sinne nuotiopaikalle. Mä haluan entisöidä tän kuntoon ja ottaa tästä niinku käyttöpannun itselleni. Ja tulipahan yksi ylimääräinen esine taas erämaasta pois. Että aika hullua kyllä. Noin niinku painon puolesta, kun muutenkin selkävääränä kantaa kamoja tuolla. Mutta joo, tosta tulee ihan tunnearvokas pannu varmasti, kunhan saan siitä ruosteet hiottua pois ja tehtyä siihen rasvapolton ja näin. Se olisi hienoa, jos saisi koottua koko vaellus tai niinku retkisetin erämaasta löydetyistä tavaroista, mutta ei kukaan hylkää rinkkaansa tai mitään. Että mun ihan ensimmäinen rinkka oli itse asiassa löytörinkka. Mun kaveri antoi sen mulle ja se oli löytänyt sen jostain tai niinku tyyliin varmaan jostain roskalavalta pelastanut sen ja näin. Ja se oli joku ikivanha putkirinkka, ei siinä ollut muistaakseni mitään merkkiä eikä mitään. Mutta oli siinä niinku alumiinikehikko ja semmonen. Siihen aikaan mä vaan ajattelin, että se oli ihan tosi niinku nolo ja vanha ja mä sitten hankkiuduin eroon siitä, kun ostin jonkun hienomman nykyaikaisemman rinkan, mutta kyllä mä nyt olisin ylpeä siitä, että harmi.
Tulin tuosta Muotkajärvestä ohitte tämmöisille Muotkavaaroille, vai onkohan nämä jo Muotkavaarat, mutta kumminkin. Muotkajärvestä ohitte ja nyt vasta vaihtuu niin kuin tämmöiseksi oikein mäntymetsäksi tää tässä ja onkin kaunista luppoa roikkuu oksilla joka puolelle. Hienon näköistä kyllä. Nyt pitäisi olla viimeinenkin suokaistale ylitetty. Mua vissiin vähän jännitti ne suot, koska mä oon tosi helpottunut jotenkin nyt. Ei tossa siis suurin osahan oli tommosia ihan tavallisia, mitä ihan tommosilla arkiretkillä niin kuin näkee ja missä kulkee niin kuin jatkuvasti, mutta muutama paikka oli aika pahoja kieltämättä. Siellä Verkkojärven tienoilla oli sitä semmoista hyllyvää suota, tuntui niin kuin, että kävelee semmoisen hyytelön päällä ja se oli aika paha. Ja sitten oli se yksi missä pystyi kävelemään vaan mättäillä ja muuten se oli ihan semmoista mutavelliä sitten. Tosi jotenkin helpottavaa nyt kun on tultu niistä ohitteja jotenkin, että en mä tiedä, en mä niin kuin varsinaisesti tajunnut mielestäni, että mua jotenkin jännitti ne paikat, mutta niin se vissiin oli sitten. Joo, kyllä mä osaan siis tehdä semmoiset suokengät. Ne on vähän niin kuin hätälumikengät tavallaan tehdään, mutta se ei sitten taas kuulu millään lailla niin kuin jokamiehen oikeuksien piiriin ottaa niitä materiaaleja täältä, mutta jos nyt sattuisi olemaan joku semmoinen hätätilanne tai semmoinen, niin ei siihen tarvitse kuin narua ja sitten työkalut puun katkomiseen, niin saa tehtyä semmoiset niin kuin suokengät kautta hätälumikengät. Mä menen tänään tuohon Inarin kylälle ja otan jonkun majapaikan siitä. Saunaankin pitäisi päästä vähän pesemään varpaita ja kainaloita reissun jäljiltä. Ja mähän lähdin suoraan bussista reitille siellä Karikasniemen päässä. Niin nyt mä vietän vähän aikaa siinä Inarin kylällä ja lähden vasta huomenna sitten paluumatkalle. Pizzaakin pitää saada tai jotakin muuta hyvää syötävää. Hei, kiitos kun kuljit mukana. Pitäkää huolta itsestänne ja ei varmaan haittaa vaikka vähän kaveristakin. Minä kiitän ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens! No niin oli päivää. Tarvisin kyydin tästä Tirrosta siihen Inarin kylälle, onnistuisiko semmonen? Joo, mä oon täällä aika päässä yhden mökin ohitte, kävelin tätä hiekkatietä.